what we came to do. Okay, guys, we're back. Did you miss us? Cause we missed you. Danger, danger, it's time to show 'em how we get down. For the party, no invitation. What we do is so captivating. Keep it hot like a fire habit. I'm your leader, so salute the captain. Attention, please. Uskon, että lajiin liittyy tosi paljon ennakkoluuloja. Koska sun kuva tästä lajista muuttuu todennäköisesti totaalisesti kokeilemisen myötä. Saatat yllättyä siitä, mitä hauskaa tää on. Kyllä ne tekee ja miehet myös menestyy tässä lajissa ja niillä on ihan oma roolinsa tässä lajissa myös. Vaikka se on tekniikkalaji, niin voimasta hyötyy tosi paljon, varsinkin paristunteissa. No siis tosi monipuolinen laji. Vaativuus yllätti ja kuinka kivaa tää on. Tykkään sen fyysisyydestä ja aina voi oppia. Ehdottomasti tiimihenki ja se, että saadaan onnistumisia yhdessä. Lajin yhteisöllisyys